Seuraavaksi treenataan pianisti Keskisen johdolla pienissä ryhmissä esitettävät kappaleet. Poikien ryhmät treenaavat esityksen kappaleista popmusiikkia. Tytöt valmistautuvat tulkitsemaan biisin On voimissain. Ainoastaan tunti aikaa, ryhmä toisilleen tuntemattomia ihmisiä, jokaisella eri näkemys siitä, kuinka biisi pitäisi tulkita, ja kaikilla kovat paineet onnistua. Tässä luuletellen, onko tässä täydellisen katastrofin aineksi? En mä usko, mä luulen, että paine saattaa syntyä jopa timantteja. Yes, yeah. The second part of the first verse. And the chorus is together. Chorus, yes. Yeah, together. And then you start the second part. Yeah, the second part. Älä ota tuota viimeistä on voimissa niin vahvasti, koska mä jatkan siitä suoraan. Tuo ei ole se viimeinen. Oliko helppo löytää yhteinen sävel, että kuka laulaa mitäkin? Ja kyllä. Toteten koreografiat kaikki? No, semmoisen niinku... Me tuodaan kato siihen niinku semmoiseen yleiseen semmoiseen niinku... Meillä ei ole mitään semmoisia. No, kukas teidän ryhmästä oli pahin pomottamaan? Sä otat siis kaiken vastuun menestymisestä. En, koska tytöt ei totellut mua. Mä olin itsepäisin. Hän oli johtavin. Kuka teidän joukossa oli johtaja? En mä tiedä, mun mielestä me oltiin kaikki aika tasavertaisia kyllä. Hanna Mia, millä mielellä? Oi, jännittynyt olevaa. Mut tosi powerilla. Powerilla? Powerilla. Olkaa hyvä ja laulakaa. Ensin pelästyin, olin suunniltain. Mä luulin, etten elä voi, jos et käy rinnallain. Ja kun valvoin monet yöt, pulmat nää vain seuran ain voimaa sain. Nyt tulen toimeen omillaan takaisin. Sä saavut noin. Mä törmän miehen katuvaan, vaik tuskin anteeks antaa voin. Oven uuden lukon saan, ulos jäät seisomaan. Ja avaimen saa joku toinen, jonka kanssa kaiken jansin lähden vain. Pois portiltain, sua enää koskaan. Hyvin. Mä oon kans mielestäni, meni ihan hyvin, paitsi että mä unohdin sanat koko ajan, mä pilasin vähän tätä meidän ryhmäimakoa, mutta ei mitään, se oli pieni juttu ja me päästiin heti. Kaikki teki parhaansa ja se on se paras, mihin me pystytään, että ei sitä voi haukkua. Oli kiva ryhmä ja semmonen, joka niinku osaa tän homman mun mielestä. Enää tänne tulla saa, säästän rakkauteni varten jotain paljon parempaa. Lähden vain pois portiltain, sua enää koskaan. Tahdon nähdä pihallain. Sä etkö muista, kuinka lähdit nauraen. Ja mä jälkeen sitkin. Elä itken vuokses, mä en nähdä sen. Mä vahva oon. Löydän uuden rakkauden. Ja jälleen katson aurinko. Ihan hyvä fiilis, että yllätyin niin kuin, että oikein odotkin, että pääsit tonne laulaan. Ei jännittänyt niin kuin melkein ollenkaan. Se katos sitten siinä niin kuin esiintyessä. Se on niin kivaa. Ja nähdä saa. Pois portiltain, sua enää koskaan en tahdo.
hetkin jälkees lähdön ja nyt en itken vielä lisää. En enää pärjää nyt en itekseen. Saat nähdä sen, mä vaan oon. Löydän uuden rakkauden ja jälleen katson aurinkoon. Okei, Anni ja Irina. Kumpi teistä suunnitteli Hanna Mian koreografian? Hanna-Mia, oliko toi sun oma keksintäsi? Se oli aika vauhdikas. Joo, kiitos. Tiedän. Toi meni vähän skitsoksi koko tilanne, että ensin oli tosi paniikki ennen kuin tonne menee ja siis laulamaan ja sitten yksi, kaksi, niin niinku ne sanat meni tosi hyvin, kun me treenattiin ja kaikkea. Mä opin sen, mikä mun piti laulaa ulkoa ja sitten kun mä menin tuonne sisään, niin en mä tiedä mitä mulla tapahtuisi. Oli ihan sama, jos mä olisin vetänyt noin oikeasti sijaan Saksalta. Ihan pakkaa mulla. Ne piti ruveta vetämään. Tärkeää, meillä oli hauska. Mä en tiedä yhtään mitä mä lauloin. Mä en muista yhtään mitä mä niinku heitin. Sillä kehti jälkärässä. Sillä lailla. Ihanaa. Ihan huippua. Oli hermoton meitä. Terve. Terve. Ari, kuka liidaa teidän joukkoa? Me ollaan sen verran LSD-miehiä, eli lead singer syndrome, disorder, tapauksia kaikki, että kaikki liidaa. Ei mitään niin kuin tällaisia välimallivetoja. Ruslanas. Joo? How do you feel when you were in the same group with these two studs? Joo. How I feel? Yeah. I feel good. Okay. I feel good. They are nice. Typical Finnish men. Typical Finnish male. Big stomachs and small feet. Yeah. Okay. Olkaa hyvä. Meininki oli hyvä ja tuomarit ainakin nauroivat yhdessä suin, että he sanoivat, että ei ole mitään niin kommentoitavaa. Ei kommentoitavaa. Näkemiin. Kiitos. Se oli nappisuoritus paremmin, ei olisi voinut mennäkään tällä treeniaikataululla. Viimeisen päälle. Ei se meni ihan penkiälle, mutta ei se haittaa. Se oli hyvä, siinä oli huumoria ja tämmöistä mukana. Niin. Siitä tuli vähän plop-plop musiikkia, mutta ei se mitään. Se oli silti show. Me säilytettiin meidän karisma. Kyllä, lava siis esiintyminen oli loistava. Hienosti. Hyvä loppupäivä tähän. Mun mielestä hyvä fiilis. No Juha, miltä tuntuu nyt? No, katsoo tätä esiintyjää tässä, niin tulee mieleen, että itto on aika jäykkä paska. Kädet. Ai. Ei siinä. Hyvä, että joku suorittaa sen meidän puolta. Ruslanas. Joo. Did you try to teach these two guys to dance? They have said that they're not going to dance. And because?
because maybe they are not good dancer. They are maybe better singer. And I don't know. Mix it. Typical Finnish guys. Suomalaiset ei osaa jammailla. Onneksi meillä oli vahvistus. Mutta tota, no, sitten taas Ruslanin sanat meni alussa vähän ketumista. Ei se mitään, jatkettiin vaan. Hey, it's just, I don't know. I really know this first part, but it's just like, no niin. Sen tyton huulet oli mustat, sen pojan kilmat suut. You mixed up the words and then it was gone. Yeah. But it was... It's okay. Yeah, it's okay. No problem. Mä sanoin, että jos et ollut parasta tosi TV kautta aikojen. Se ei vitu. Se on star. Kahden satana karmaa nimensä. Nallee teidän menolle. Yksinkertaisia sanoja rakkaudesta. Tuomarit tekevät nyt päätökset ryhmäesitysten perusteella, mutta edelleen kutakin ryhmän jäsentä arvioidaan myös yksilönä. Se ei ollut kuitenkaan flegmaattinen, vaikka se oli sillä rajalla. On mielenkiintoista nähdä, että lähteekö siitä mitään muuta. Iiru meni puihin, se unohti sanat. Nisse on paremmin, jos näitä vähän vertailisi, musta on vähän samantyyppisen, niin Nisse on parempi lavalla. Sillä ei ole sellaista niinku, musta niinku persoonaa, kun se laulaa. Ei se vaan laulaa. Stemmat oli ihan päin persettä. Ei alkoon. Milja oli huono tossa niin, seurassa. Nimenomaan. Tää oli kyllä nyt, tää oli ihan katastrofi. Aleksandralle ei niinku kieli ei riitä. Eikä pokka. Eikä pokka. Toisin kuin Ruslan. Ja nyt kysymys oikeesti kuuluu, että kuinka pitkälle toi niinku tota Ruslanas niinku kantaa. Harva jätkä on niinku lyöty kuin vierasta sikaa niinku Ruslanasiin, vaikka se on ainoastaan vaan niinku liettuanalainen tenori. Mun on vaan pakko sanoa, että mä en näe, miksi meidän pitäisi pitää tuota Ruslanasta mukana, koska mä en näe mitään mahdollisuutta, että se voittaisi Idols-kilpailun. Heippa! Mia mun mielestä jatkoon myöskin, vaikka se ei ollut niin hyvä. Musta se oli ihan niinku, musta se niinku se ryssit on niinku sellaisella tavalla, että sillä niinku petti niinku närvi. Mut nyt lähden ihan hyvällä fiiliksellä oikeesti, siis ihan rakkaista. Jos nyt menee, jos mä nyt tipun, mä en toivu. Teatteriviikonlopun toinen karsinta lähestyy, eli katkon jälkeen tuomarit ilmoittavat, ketkä pääsevät jatkoon ja keiden Idols taivaalla päättyy tähän iltaan. Ja ne, jotka jatkavat huomiseen, voivat tuulettaa vain hetken. Heillä nimittäin alkaa heti koko yön yli kestävä treenaus, koska huomenna on taas uudet karsinnat. Nähdään kohta.